Tää Tuukka on ihana. Kenenhän? Jonkun kaveri. Valmistautuvat Kaaresmaan Korhonen Engel. Ketä se? Miehen veli. Ai! Se on aika vauhdikas. Se on kivan tapainen. Vähän innokas. Se on aika innokas. Ei se ollut sillä vasta mun mielestä. No aina kerralla. Ihan hyvin se tuntuisi pysyä. Niitä on 6. Ai! Tää ratjutaja. Okei. Joo. Eikö se sun miehen velikin? Joo. Onko se periytyvä? No tossa on kaikki. Joo. Ei kauhean hyvä. Joo. Onko se periytyvä? Ei sen pitäisi